Tiedän, ketkä on hyvin menestyviä, trendikkäitä city-ihmisiä. No sen takia mä tein sulle tota listaa. Et mihin juttuihin sisäänpyrkijöissä kannattaa kiinnittää huomiota. No tää lenkkikenkä-asia, tää on ihan selvä, mutta että frotee-sukat. Siis pitääkö mun nostaa jokaisen miesasiakkaan lahjetta ennen kuin mä päästän sen sisään? No tervettä järkeäkin saa käyttää. Mut kunhan tänne ei rupea tunkeen mitään tuulipukuryhmää. Niin, tää porukka, joka on muuten liian kännissä. Nimenomaan. Me ei olla mikään humppamesta, vaan yritetään katsoa, että nämä meidän ihmiset on sen näköisiä, että ne seuraa aikaansa. Selvä. No sellaisia 20-30. Tärkeintä on, että niillä on hauskaa keskenään. Tulevat sitten toistenkin. Yritetään. Tervetuloa. Huomio! Herra portsari, korporaali Talsman ryhmä ilmoittautuu. Mitä no? Sano nyt lepo. No lepo. Kyllä siitä tulee hyvä komentaja. Eikö sulla kiva ylläri? Joo, aikamoinen. Kelpaako? Joo, ilman muuta. Mutta mihin te olette oikeastaan menossa? Tänne tietysti. Eikö tää ole se kaupungin paras... Mikä se nyt oli? Se... Menomessa. Niin, just menomesta. Ja niin komea portsari. Joo. Oletteko te nyt ihan varmoja, että haluatte just tänne? Mitä sä höpsit? Meinaan vaan, että tuolla on aika paljon sauvakia. Ei haittaa. Kun kerran ollaan liikenteeseen lähetty. Mennääs nyt ja päästetään Ismo tekemään töitä. Mähän suunnittelin jo tonne painopartioihin menoa, mutta sit meidän Seppo sanoi mulle, että Älä missään tapauksessa mene. Päinvastoin. Minun mielestä on nimittäin parempi, että mitä enemmän ullaa on, sitä parempi on. hei Markus! Kato, mitä vävypoika. Mitäs tässä? Painahan puuta vai mitä muovia nää nyt sitten on? Mulla on vähän kiirettä. Kiitos. Mitä tää oikein meinaa? No Noi on malliesimerkki porukasta, jotka ei sovi meidän kohderyhmään. No mä vaan ajattelin, kun sinä ja Elina ja Ulla ja Seppo on Elinan vanhemmat, niin... Mulla ei ole mitään henkilökohtaista niitä vastaan. Ne nyt kerta kaikkiaan on vaan väärässä paikassa. Että hoida homma. Pitäisikö mun heittää ne ulos vai? No ei tietenkään. Yrität saada keksimään itse, että ne on väärässä paikassa. Ja mitenköhän se tapahtuu? No se on sun päänsä. Kauheen fiksua porukkaa. Ihan turhaa olit huolissasi. Vaikea kuvitella, että joutuisit ketään ajaa täältä ulos. Nyt kun se kerran tuli puheeksi, niin Ihana musa mennä tanssimaan. se ei kyllä sovi. Joo, mennään koko porukka. Mutta sen jälkeen meidän täytyy kyllä jutella. Eihän me tänne puhumaan tultu, vaan joraamaan. Eikö se ole hyvä meininki? Vähän kun laulaa tansseissa, koivut vaan puuttuu.